0-0. Syötön vaihto, 1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Oikea. Neljä nolla. Viisi nolla. Kuusi nolla. Seitsemän nolla. Kahdeksan nolla. Yhdeksän nolla. Syötön vaihto, 1-0. 1-9. Syötön vaihto, 10-1, eräpallo. Kymmenen, yksi, erä Uusitalolle. Pelataan toinen erä. Uusitalo johtaa 1-0 erissä ja 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Syötön vaihto, 1-2. Pelataan letpallo, 1-2.
Syötön vaihto. 3-1. Neljä yksi. Viisi yksi. Kuusi yksi. Seitsemän yksi. Kahdeksan yksi. Yhdeksän yksi. Kymmenen yksi eräpallo. Yksitoista yksi erä Uusitalolle. Pelataan kolmas erä. Uusitalo johtaa erissä 2-0 ja 0-0. Syötön vaihto 1-0. Kaksi nolla. Syötön vaihto 1-2. Tasan kaksi. Yli. 3-2. Neljä kaksi. Vasen puoli. Viisi kaksi.
Syötön vaihto. 3-5. Neljä viisi. Tasan viisi. Syötön vaihto. 7-5. Kahdeksan viisi. Syötön vaihto. 6-8. 9-6. 10-6 erä ja ottelupallo. Yksitoista kuusi erä ja ottelu Uusitalolle.